Me ollaan just me. Rento ja huumoritajua löytyy. Mutta saa olla oma itsensä. Kaikki on kavereita keskenään. Vaan voi luottaa ja aina saa vastauksen kysymykseen. Kiva tulla töihin, ei tarvii miettiä, että miten tänään olisi. Meillä on niin hyvä tiivis työporukka, niin siitä se lähtee. Me saadaan kaikki olla semmosia kuin ollaan ja ei olla niin tosissaan töissä. Työt hoidetaan kunnolla, mutta yleensä pidetään sitä hauskaa.